Perkele. No se on morjesta taas. Ollaan jossain helvetin kurulta vähän eteenpäin, jossain mikä helvetin riuttaskorpi. On helvetin perämettä. Tämmönen ei laavu vaan tämmönen perinteinen paska joku retkeilyalue. Tossa on näköalatorni, joo, sinun keskus, joo, se on suljettu, miksi on suljettu, oukkipalkkiota, riuttaskorpi, joo, joku tämmönen. Joo, täällä on aika pimeä, täällä en näe mitään, saatana. Toiset lähti kävelee, mä en. Makkaraa tässä tuli paistettua ja sen sellaista. Sitten Mika tässä tehnyt noita kirveshommia ja mä oon tehnyt vähän noita varsinaita alkukirveshommia tuolla. Ja on vielä tasahailu puuhommia tossa ja sen sellaista. Ei viittinyt lähteä tonne kävelee perkele. Saatana. Joo. 6:30 heräsin tossa aamulla ja sitten oli varttiin vala 9 lähtö tänne tuolta Tampereelta. Kyllä. Töitä se sen kummemmin.